No niin Jarkko, nyt on Polaria sprintti käsillä ja minkälaisella ajatuksella päivää lähdetään liikkeelle? No ei mitään, kiva että pääsee taas ajaa kilpaa ja rata on ihan ok ja auto pitäisi toimia, niin ei tässä mitään, hyvillä mielin. Mites lähdetäänkö kakkoskierrokselle vielä hakemaan sitten sitä huimempaa aikaa vai heti ensimmäisellä kortit pöytään? Nythän on hyvä, että meillä on 3 kierrosta, että ensimmäisen kierroksen pystyy ottaa silleen vähän tunnustelemaan ja katella vähän rataa, mutta toisella tai kolmannella kierroksella se aika pitäisi sitten tehdä. Ei mitään, onnea kisaan. Joo, kiitos.